Moi! Mä vähän tälleen kesken päivää päätin aloittaa videon kuvaamiseen, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Tuli vaan semmonen fiilis, että tänään voisi kuvata videon. Mutta siis tervetuloa mukaan päivään. Tänään on keskiviikko ja Jimpalla on illasta kengitys. Nyt mä oon tekemässä töitä täällä kotona, mulla on etäpäivä. Ja joo, tervetuloa! Etäpäivissä parasta on tietenkin se, että voi leikkiä rottien kanssa samalla, kun tekee töitä. Moi. Terve. Onko kiva päästä ulos? Hää? Mitä Romulus? Mitä siellä tapahtuu? Pulkassa. Kello on nyt 20:25, niin kuin tuolta näkyy. Ja mun pitää ihan just lähteä tallille, mutta ensiksi mä nappaan jotain pientä evästä, ettei tuu hirveen nälkä. Kengittäjä tulee 5:30 aikaan, mutta sitä ennen mä haluaisin käydä Jimpan kanssa pienellä kävelyllä, ettei se ihan kylmiltään mene sinne kengitykseen. No niin, ehdittiin just lähteä pihasta pois, kun kengittäjä tuli, joten ei ihan mennyt nappiin tää meidän kävely. Mutta palaamme nyt talliin. Tästä ei varmaan kauheasti näe, mutta niin, tuossa polvessa Jimpalla on ollut haava. Mutta nyt tää polvi on tosi hyvä näköinen. Hyvä Jimppa, polvi paranee. Nyt on kengitys valmis ja Jimppa oli taas tosi hienosti niin kuin aina. Sillä on kyllä tosi hyvät käytöstavat ja se on tosi rauhallinen tuossa kengityksessä. Ja hän sai nyt puuronsa tässä sisällä. Ja sitten mä puhistan vielä ton haavan ja huuhtelen suun ja sitten Jimppa pääsee takas pihattoon. Semmonen. Tulin käymään nyt tässä Prismassa, kun tää on tälleen sopivasti kotimatkalla. Tulin hakemaan noita koristehöyheniä, että voin tehdä semmosen pienen pääsiäiskimpun noista pajunkissoista. Ja sitten Jordanille proteiinijauhetta. Mut siinäpä ne, niin käyn hakemassa ne nyt äkkiä ja sitten kotiin. Nyt mä oon päässyt kotiin ja löysin kuin löysinkin näitä höyheniä, jossa on toi rautalanka valmiina. Siellä oli oikeastaan vaan kaksi tällaista jäljellä, sitten muut oli semmosia, missä ei ole mitään kiinnityssysteemiä. Niin mä ajattelin, että nämä rautalankaversiot on silleen helpompia laittaa ja irrottaa. Niitä voi käyttää sitten uudelleenkin. Sitten ostin tällaista, mitä tää on? Ohraruohon siementä. Ja tää on siis kissoille turvallista. Täällä takana luki myös, että koirille ja marsuille.
Ja Rotille myös tsekkasin tuolta, mikä se on, käsirottayhdistyksen Facebook-sivulta. Niin ajattelin kasvattaa Rotille siis tuota, mutta pääsiäiseksi se ei nyt ehdi kasvaa, mutta ei sillä ole niin väliä. Sitten eilen tallilla Jimpan kanssa, kun käytiin kävelyllä, niin keräsin näitä pajunoksia. Näissä oli ihanan tuuheet nämä pajunkissat. Niin ajattelin nyt laittaa näitä tähän ja tehdä tästä sellaisen kimpun, jonka mä sitten voin laittaa tuohon ulos esille. Sulat laitettu. Mä vielä sidon tämän kimpun yhteen tämmöisellä juuttinarulla. Nyt on illallisen aika ja mä ajattelin tehdä tonnikalapastaa. Mulla oli jäänyt ylimääräiseksi toisesta ruuasta paprikaa. Niin teen tätä nyt sen verran paljon, että otan myös huomiseksi töihin lounaaksi tätä samaa ruokaa ja ehkä siitä riittää sitten vielä toiseksikin lounaaksi. Katsotaan. Musta muuten tuntuu, että mä teen tätä tonnikalapastaa joka kerta kun mä kuvaan videota, mutta mä oikeesti syön sitä tosi harvoin, koska Jordan ei tykkää kalasta, niin mä teen tätä vaan silloin kun mä oon yksin sitä syömässä. Sen äsken illallisen, me katsottiin samanlaista sarjaa ja nyt mä pakkaan tämän mun repun valmiiksi huomiselle, kun menen tosiaan silloin tonne toimistoon. Kaikki mukaan. Sitten on aika lisätä Rotille vielä ruokaa. Täällä heti herättiin. Kuultiin, että ohi aukesi. Hei! Moi moi! Joo. No. Kun vaihdetaan vielä vesi. Tässä mä nyt sitten vietän vielä iltaa ennen kuin menen nukkumaan. Höpsö. Höpsörotta. No niin. Romulus ei ole vielä tullut ulos, mutta hänkin tulee kohta. Kiva, kun katsoitte taas videon. Nähdään seuraavalla kerralla. Moi moi!